moi Elsa. Isi kysyi, että minkälainen tyttö Elsa on näin open näkökulmasta. Ja nyt tietysti soi puhelin, kun mä äsken yritin soittaa tuosta. Mä muistan kyllä, kun sä tulit kouluun, Niemalaan tietysti. Tunsin silloin jo ison siskosi ja kun hän oli semmoinen hyvin rauhallinen tapaus, niin sä olit pienenä semmoinen huomattavasti jotenkin vilkkaampi, aina iloinen. Ja sinä, mutta muutenkin se ryhmä oli semmoinen, että aina keksitte kaikenlaisia esityksiä, joita saadaanko nyt tehdä tätä ja voidaanko me esittää tätä. Ja mä muistan jossain vaiheessa, kun juteltiin sit äidin ja isin kanssa sun koulun aloituksesta, niin välillä oli varmaan vähän silleen hämmentyneitäkin. Mä luulen, että kotonakin tiedettiin tää ero, että sä olit tämmöinen jotenkin vilkkaampi ja isosiskon roolissaankin joutui vähän huolta pitämään. Mutta sitten sä olit siitä huolimatta kyllä hyvin semmoinen kiltti ja tunnollinenkin koululainen. Muistan sellaisia juttuja, että välillä sua sai vähän naputella olkapäästä, että Elsa herätys. Mutta kaikkihan sujui aina koulussa hirveän hyvin. Meillä oli pitkä yhteinen ura sillä lailla, että vaikka sä et ollutkaan mun luokalla koko aikaa, niin tietysti sit siinä Niemalan koulun 6 vuotta oli tosi mukavia vuosia. Tämän tämmöisen esittämisen ja innostuksen ja ylipäätänsä sen, että sä olit aika positiivisessa roolissa aina siellä luokassa. Niin sen lisäksi jäi mieleen se, että meillä yksi miesopettajakin sanoi, että ai Elsa, joo, sehän oli mun suosikkioppilaani. Siinä yhteydessä, kun sä hait meille tettiharjoitteluun nyt ja oli kiva nähdä sun varttuneen. Varmaan just sellaiseksi kuin mitä oli odotettavissakin, vastuulliseksi, ihanaksi, nuoreksi naiseksi. Ja hyvältä tuntui se, että sullakin oli varmaan jäänyt mukavia koulumuistoja, koska sä halusit tulla Niemalaan harjoittelemaan ja oli kiva, sä otit itse yhteyttä ja mä toivon, että me nähdään ja tavataan just samalla tavalla yhtä luontevasti ja jotenkin ihanasti jatkossakin. Kun tähänkin asti mä uskon, että sun kohdalla näin tulee käymäänkin, että sä jaksat olla iloinen ja luonteva edelleen. Elsa on hauska ja ihana ystävä ja tosi pirteä. Ollaan tunnettu 10 vuotta ja siihen on mahtunut tosi paljon hyviä muistoja, kuten kaikki yökyläreissut ja erityisesti Tampereen reissu ja jokavuotinen Iittalan reissu. Sitten kaikki Perttulan rantasekoilut ja kaikki parpileikit, mitä leikittiin joka kerta kun nähtiin. Ja sitten just tosi paljon kaikkien hyviä muistoja. Ja onnea Elsa sulle paljon ripille pääsystä. Me ollaan tunnettu Elsan kanssa jo tosi pitkään. Mä muistan vieläkin, kun me tavattiin ekan kerran ala-asteella. Oli ensimmäinen päivä koulua ja sitten mä muistan, meillä jotain esiteltiin niitä paikkoja siellä ja sitten mä kävelin siinä Elsan luo ja sanoin, että Elsa, että ollaanko kavereita? Mä muistan, mä ojensin kädet tällä, että ollaanko kavereita? Sitten Elsa vaan kylmästi kääntyi pois sanomatta mitään. Siitä se sitten lähti. Meillä on tässä Elsan kanssa jo vuosien saatossa kehittynyt ihan omanlainen huumori. Että sitä harvat kyllä ymmärtää. Ja me voidaan ihan kommunikoida ilman sanojakin. Välillä pelkkä katsekin riittää, koska me ollaan jotenkin, vaikka me ollaan tavallaan aika erilaisia Elsan kanssa, mutta sitten tavallaan taas me ollaan hyvin samanlaisia. Et sen takia meillä on ollaan samalla aaltopituudella, sillä voi sanoa. Niin sen takia me ymmärretään toisimme aika hyvin. Ja meillä on just tosi omintakeiset vitsit. Ja no meidän mielestä tietenkin tosi hauskaa, mutta ei ketään muuta yleensä naurata. No mun mielestä Elsa on tosi iloinen ja hauska ja sosiaalinen. Siinä. No, Elsa on ehkä hauskin ihminen, kenet mä oon tavannut, varsinkin jos on Olkan kanssa samassa paikkaa yhtä aikaa. Niin. Silloin ei ole naurata. Ja Elsa on muutenkin tosi iloinen ja silloin aina jotain hauskoja juttuja. Elsa on, no, miten mä sanon, 100% One Direction fani, joka on tarttunut myös muhun sen. Ja muutenkin hauska tyyppi. Mä en tiedä Elsaa ihan hirveän kauan tuntenut, mutta meillä on ollut esimerkiksi viime kesänä, kun oltiin meidän tuolla Niemalan talossa siinä pihalla yksilö asuntavaunussa. Ja sitten käytiin tuolla Perttulan rannassa uimassa ja saatiin sinne sitten seuraa. Ja uitiin siellä sitten nallepuhien ja hotdoggien kanssa, niin
oli ainakin tosi kiva reissu ja sitten kun oltiin Helsingissä ja sitten kun tultiin takaisin, niin sitten me mentiin sellainen siinä 4 hengen paikassa sillä minä, Olga, Elsa ja Päivi. Niin se oli kanssa hauskaa. Ja sitten toivottavasti tulee lisää kaikkia yhteisiä muistoja. Varmaan uskon, että ikinä toivotte, että tulee lisää yhteisiä muistoja Elsan kanssa, koska Elsa on todella mukava. Elsa on nuori meidän serkuista ja se on aina tosi pirtsakka tyttö ja sit se on aina One Direction fan. Vois urottaa sen lautinen. Elsa on meidän serkku ja se on aina tosi iloinen ja semmonen pieni ja pippurinen. On aina iloinen, hauska, mukava, rehellinen. Elsan kanssa on kiva tehdä kaikkea. Ja se on myös luotettava. No, Elsa on yksi minun parhaista oppilaistani koskaan 36 vuoteen. Elsa on ahkera, tunnollinen. Hän tekee kaikki tehtävät aina säntillisesti ja hän ei koskaan häiritse oppitunteja. Sen lisäksi hän on loistava näyttelijä, luova. Hän keksii ilmaisutaidon tunneilla mitä merkillisempiä näytelmän käsikirjoituksia. Hän ei koskaan kieltäydy mistään ja hän on taitava kaikessa, mihin hän ryhtyy. Elsa on Elsa on ja Elsalla on